Useiden vuosien jälkeen, vuosina 2018 ja 2017, kasvaimeni räjähti ja kasvoi 9 × 10 senttimetrin kokoiseksi, mikä tarkoittaa, että kirjaimellisesti 1/3 aivoistani oli syöty pois. Kun jotakin aivoista syödään pois ja poistetaan, se ei voi koskaan kasvaa takaisin. Mulla oli ei-homogeeninen kasvain, joka sisälsi osia glioblastoomasta, joka on kaikkein aggressiivisin kasvain, mitä on olemassa. Sen voi itse asiassa nähdä. Näytämme kuvan magneettikuvauksesta, jossa on käytetty varjoainetta. Arkistoissa ei ole yhtään tapausta, jossa kukaan olisi selvinnyt tuosta kasvaimesta. Ihmiset elää noin 1-2 vuotta riippuen kasvaimen koosta, niin, mutta kukaan ei elä sitä pidempään. Ja kun olin vilpittömästi sanonut aameneni, kuulin selvästi ja kirkkaasti kovan voimakkaan äänen sanovan minulle, en missään nimessä salli sinun kuolla ikinä, ikuisesti, kautta aikojen. Ja tämän päivän ohjelmassa, jota todella odotan innolla, emme tuskin edes ehtineet aloittaa, koska aiheita, joista keskustelimme epävirallisesti, oli niin paljon. Vieraana on mies, joka on kokenut elämässään hyvin merkittävän, sanotaanko trauman, tragedian. Hänellä oli aivokasvain, hyvin aggressiivinen aivokasvain, joka vei hänet lähes kuolinvuoteelleen. Hän kohtasi Jumalan ja ilman sen pidempiä viivytyksiä kuulette nyt hänen tarinansa. Goran Šušlić on tänään kanssamme. Goran, kiitos paljon siitä, että käytit aikaasi ollaksesi mukana tässä podcastissa ja toivon, että tämän podcastin kautta saamme kunnioittaa Jumalaa ja että se voi rakentaa ja inspiroida muita. No, voisin kyllä sanoa, että kasvoin kristillisen uskon parissa. Olin tosiaan syntynyt siihen ja elin elämääni enemmän tai vähemmän, tai oikeastaan melko paljonkin kristittynä uskovana, mutta ilman, että olisin kokenut todella syvää, perusteellista kääntymystä ja hengellistä uudesti syntymistä. Vuonna 2010 minulla todettiin erittäin vakava aivokasvain. Tuohon aikaan kasvain oli noin 4 senttimetrin kokoinen, eli melko merkittävä massa. Jouduin sairaalaan, mutta sitä ei leikattu tai poistettu silloin, koska en täysin suostunut niin suureen leikkaukseen juuri sillä hetkellä. Niinpä palasin kotiin perheeni luo. Juuri silloin me perheenä aloitimme hartaasti rukoilemaan Jumalaa, että hän parantaisi minut ihmeellisesti. Aloin hitaasti, mutta varmasti tuntea oloni paljon paremmaksi ja koin asteittaista parannusta yleisessä voinnissani ja hyvinvoinnissani. Ja sitten kun aloin voida paremmin, aloin jollain tavalla menettää yhteyteni Jumalaan. Ja sen lisäksi melkein aloin ajatella, että ei se ollutkaan Jumala, joka auttoi minua, vaan että olin terve omien tekojeni ansiosta. Siirryin yrttiuutteisiin, luovuin lihasta, maidosta ja kaikista eläinperäisistä teollisista tuotteista. Seurasin, tiedäthän, syvällistä, oikeanlaista terapiaa, luonnollista ravintoa, yrttiuutteita ilman vääriä vitamiineja tai mineraaleja, jotka ovat itse asiassa haitallisia ja joita käytetään tämän päivän terveyskaupoissa. Ne itse asiassa vahingoittavat ihmiskehoa. Kehomme pystyy hyödyntämään vain kasvipohjaisia aineita, vain valmisteita, jotka todella ovat eri kasvilajien uutteita, ja silloin ne toimivat niin kuin pitääkin. Tästä olisi paljon puhuttavaa, mutta en menisi siihen nyt. Esimerkiksi, miltä sinusta tarkalleen ottaen tuntui vuonna 2010, juuri sinä vuonna? Kärsitkö tuolloin merkittävistä päänsäryistä tai epämukavuudesta? Oliko kyseessä jatkuva päänsärky, jonkinlaisia migreenejä? Miten päädyit siihen pisteeseen, että sanoit, hei, haluan mennä lääkäriin tarkistuttamaan tämän? Pyöryin melko yllättäen ja sitten minut vietiin nopeasti ambulanssilla sairaalaan ja siellä tutkimuksissa he löysivät minulta merkittävän aivokasvaimen kooltaan noin 4-5 senttimetriä. Sitten he halusivat välittömästi poistaa aivan kaiken saman tien, mutta onneksi rakas vaimoni vastusti sitä voimakkaasti eikä lopulta sallinut sitä tapahtua. He avasivat kalloni varovasti ja sen jälkeen he soittivat välittömästi vaimolleni pyytääkseen häneltä vakavasti nimenomaista lupaa poistaa aivan kaiken. Hän kieltäytyi päättäväisesti, joten he sulkivat kalloni huolellisesti ja jättivät minut yksinkertaisesti siihen. Ja heidän lääketieteellisen arvionsa mukaan olin tietoisesti valinnut olla pysymättä hengissä, mikä oli syvällinen ja vaikea oivallus. Ja todella pitkä juoksu.
Ja sitten mä aloin, eli ennen sitä söin paljon lihaa ja epäterveellistä ruokaa. Sen jälkeen musta tuli täysin kasvisruokailija, syön vain kasvipohjaisia ruokia. Ja lopetin lihan ja kaiken muun syömisen ja aloin tuntea oloni paljon paremmaksi. Joten tuona aikana sairaalassa ja sen jälkeen rukoilimme jatkuvasti Jumalaa, että hän parantaisi ja pelastaisi meidät, kuten mainitsin. Ja kun vointini parani, unohdin yhä enemmän, että terveyteni oli hänen väliintulonsa ansiota. Ja puolen vuoden jälkeen lopetin kokonaan rukoilemisen ja opiskelun, oikeastaan vuoden ajan Ja yhtäkkiä jouduin taas sairaalaan. Todettiin, että olin käynyt tarkastuksessa kuukautta aiemmin ja minulla oli kasvain täällä vasemmalla puolella. Ja kuukautta myöhemmin, koska kyseessä oli kaikkein pahanlaatuisin kasvain, sairaalaan vietäessäni huomattiin, että aivojeni toiselle puolelle oli muodostunut 3 lisää. Yksi oli 2, pääasiassa 1 senttimetri. Käytännössä koko pääni oli melkein syöty pois ja muistan sen todella hyvin. Sairaalan henkilökunta sanoi minulle hyvin selvästi, etteivät he yksinkertaisesti voineet auttaa minua, että minun pitäisi oikeastaan mennä kotiin ja valmistautua sanomaan viimeiset hyvästit rakkaalle perheelleni, vaikka en juuri pystynyt kommunikoimaan ollenkaan. Olin puoliksi tajuton, niin sanotusti symbolisesti puhuen, ja sitten oli lauantai-iltapäivä. Oli keskikesä, noin 40 astetta lämmintä. Olimme kotimme yläkerrassa ja hyvin moni tuli rukoilemaan puolestani, että parantuisin. Taivaalla ei ollut pilvenhattaraakaan ja yhtäkkiä rukousten aikana alkoi ukkostaa niin kovaa, että kaikki pelästyivät ja ihmettelivät, mitä tapahtuu, onko maailmanloppu tulossa. Niin kovaa se oli ja aivan yllättäen tunsin oloni täysin hyväksi. Nousin ylös ja voimistuin. Sairaalassa magneettikuvaus osoitti uuden kasvun kadonneen. Vaikka vasen pääkasvain ei pienentynyt, kuolemanvaarallinen osa hävisi. Jumala loi sen osan aivoistani uudelleen. Vuonna 2010 todettiin, että sinulla oli noin 5-6 senttimetriä kokoinen aivokasvain. Tuona aikana, kun sait tietää siitä, siirryit kasvipohjaiseen ruokavalioon. Totta. Juuri niin. Kuinka kauan olit sillä kasvipohjaisella ruokavaliolla? Kuinka pitkään olit sillä kasvipohjaisella ruokavaliolla? Olin sillä vuoden, mutta loppukuukausina kuri petti ja söin epäterveellisesti ilman lihaa. 2 kuukaudessa hylättyäni terveyden ja Jumalan sairastuin taas. Jos ei osoita kiitollisuutta ja kunnioita Jumalaa, se tarkoittaa, että on hylännyt hänet. Ja sitten sen jälkeen palasit taas siihen vilpittömään ruokavalioon, jota noudatit aiemmin. Joten kun Jumala teki jälleen ihmeen, mä aloin taas toimia oikein. Mutta olin myös, miten tämän nyt sanoisi, riittävän tarkasti ja täsmällisesti. Olin melko syvässä tilassa, tiedäthän, eräänlaisessa tunteessa. Heilahteluja. Olin vaihtelevalla melko epävakaalla käyrällä. En ollut oikeasti vakaa. Tein ahkerasti työtä Jumalalle ja varoitin ihmisiä johdonmukaisesti, mutta se ei ollut täysin kokonaisvaltaista. Ja sitten muutaman merkittävän vuoden jälkeen, tarkalleen vuonna 2018 tai 2017, kasvaimeni räjähti ja kasvoi 9 kertaa 10 senttimetrin kokoiseksi, joten 1/3 aivoistani oli kirjaimellisesti syöty pois. Ja kun jotain aivoista syödään ja poistetaan, se ei voi kasvaa takaisin, koska solut, hermosolut eivät kasva, ne eivät lisäänny. Joten jos se poistetaan, se on poistettu. Milloin se oli? Mikä vuosi se oli? Vuonna 2018. Ja vuonna 2018 sinä. Se oli, sanotaan vaikka se käännekohta minulle, eikö? Kerro minulle, pelkäsitkö kuolemaa yksityiselämässäsi henkilökohtaisesti? Ajattelitko sitä? Mitä ajatuksia pyöri mielessäsi eniten tuohon aikaan? No, niissä viimeisissä hetkissä ennen, kutsutaan sitä vaikka kuolemaksi, sillä sitä sen piti olla, olin lähimpänä Jumalaa. Joten juuri tuona erityisenä ja haastavana aikana noina vuosina minulla oli todella vakavia epileptisiä kohtauksia, koska hyvin merkittävä 1/3 aivoistani oli täysin lamaantunut.
Aivoni oli siis niin kovassa paineessa, kasvain, kuten näette myöhemmin näytettävissä kuvissa, työnsi toista aivopuoliskoa 2 senttimetrillä tai enemmän. Epileptisille kohtauksille on tietysti erilaisia lähteitä jopa hengellisessä kontekstissa, esimerkiksi taistelussa 2 puolen välillä. Mutta jos jokin johtuu anatomisesti, kuten minun tapauksessani, kyse ei ole siitä näkökulmasta, vaan kirjaimellisesti aivokudoksen tuhoutumisesta. Ja valtavan paineen vuoksi, joka kohdistui loppuihin aivoihin noin 2 tai 3 tuskallisen paksun senttimetrin verran. Se oli aivan hirvittävää, kun joku tahallaan työntäisi 230 voltin sähkökaapelin, ei pelkästään 12, vaan täyden 230 voimakkaan voltin suoraan korvaasi. Enkä rehellisesti sanottuna edes pysty kunnolla kuvailemaan sitä täysin kiduttavaa ja tuskallista vaikutusta. Vaikka mä olisin täynnä vihaa ja todella haluaisin aiheuttaa sellaista kärsimystä jollekin toiselle, en ikinä toivoisi sitä kenellekään, en edes Hitlerille. Sellaista tuskaa koetaan harvoin. Olen puhunut monille, mutta mikään ei vedä vertoja 220 voltin sähköiskulle, joka repii sinut kappaleiksi. Eli käytännössä olit, sanotaan vaikka juuri sillä hetkellä kuolinvuoteellasi kirjaimellisesti elämäsi lopun edessä. Kyllä. Millainen tuo ajanjakso oli? Mä en ole koskaan ollut lähempänä Jumalaa. Jopa ennen tuota syvällistä kuolinvuoden hetkeä, ehkä jo 2 kuukautta aiemmin, kun olin jo tullut uskomattoman heikoksi ja hauraaksi, pystyin kävelemään vain 20 tai 30 askelta ja tunsin itseni päivä päivältä yhä heikommaksi ja heikommaksi. Mutta olin niin läheisessä yhteydessä Jumalaan, ettei kuoleman mahdollisuus pelottanut minua lainkaan. Ainoa asia oli ehkä rakkaan vaimoni ja rakastetun poikani vuoksi, jotka jättäisin jälkeeni. Mutta omalta osaltani en tuntenut pelkoa. Tunsin olevani pelastettu. Olin päässyt niin syvään yhteyteen Jumalan kanssa, että edes kuolema ei pelottanut minua, koska tiedämme, että kun Jeesus tulee pian meidän sukupolvessamme, hän herättää kaikki omansa, ne uskovat, jotka ovat ottaneet hänet vastaan ja eläneet hänen tahtonsa mukaisesti. Joten tavallaan se oli sekä elämäni kaunein hetki, mutta samalla tunsin, että olisi itsekästä varmistaa pelastus vain itselleni näin syvän yhteyden kautta, kun niin monet ihmiset maan päällä joutuisivat tuhoutumaan ikuisesti. Ja siksi kun makasin siinä, esitin syvän rukouksen Jumalalle, jos se olisi hänen tahtonsa tehdä ihme, koska tässä ei ollut kyse parantumisesta, vaan aivojen luomisesta, sillä omani oli syöty pois. Joten kyllä. Selvennetäänpä tämä hetki. Kun pahanlaatuinen kasvain saavuttaa niin pitkälle edenneen vaiheen kuin sinun valitettavasti teki noina viimeisinä kriittisinä päivinä, ei yksinkertaisesti ole olemassa tehokasta parannuskeinoa. Se jätetään traagisesti sellaisekseen tuomittuna väistämättömään kuolemaan. Kasvaimeni oli erittäin pahanlaatuinen. On olemassa hyvänlaatuisia kasvaimia, jotka eivät ole syöpäkasvaimia, vaan pelkkä kasvu aivoissa, ja ihmiset voivat elää niiden kanssa pitkään. Niitä voidaan jopa leikata, mutta omani oli asteeltaan 3 ja 4, eikä se ollut homogeeninen. Mitä 3 ja 4 tarkoittavat? Kasvaimia on siis 4 astetta. Ensimmäinen on hyvänlaatuinen kasvain, joka on kuin arpi, ja se voidaan poistaa leikkauksella. Jos se tehdään ajoissa, niin voit selviytyä, mutta mitä korkeampi aste, sitä mahdottomampaa potilasta on parantaa. Mulla oli ei-homogeeninen kasvain, jossa oli osia glioblastoomasta, joka on kaikkein aggressiivisin kasvain, mitä on. Kuten näet, niin se näkyy kuvassa, jossa on varjoainetta magneettikuvauksesta. Siellä oli erityisesti valkoisia alueita ja arkistojen mukaan kukaan ei ole koskaan selvinnyt sellaisesta kasvaimesta. Ihmiset elävät noin 1-2 vuoteen kasvaimen koosta riippuen, mutta kukaan ei elä sitä pidempään. Jatketaanpa tätä tarinaa. Eli vuonna 2018 makasit yksin sängyssäsi. Minkälaisen rukouksen esitit Jumalalle? Millainen se hetki oli? No, rukoilin todella pitkään. Minulla ei ollut kelloa mukana sillä hetkellä, mutta sen täytyi olla vähintään kokonainen tunti. Siellä jälleen kerran tuossa pyhässä tilassa tunnustin nöyrästi kaikki syntini kaikkivaltialle Jumalalle ja ilmaisin vilpittömän haluni omistaa koko elämäni hänelle. Olin itse asiassa liike-elämässä mukana. Olin ekonomisti ja perustin yhdessä valmistajan kanssa suuren äänilaitteita valmistavan yrityksen ja se vei minut entistä kauemmas Jumalasta.
Jumalan oli siis sallittava se, jotta voisin olla ja pysyä hänen luonaan. Mutta siinä rukouksessa rukoilin Jumalaa kaikesta, pyysin häntä antamaan anteeksi, että olin kääntynyt hänestä pois, että mä olin lähtenyt mukaan siihen liiketoimintaan ja kaikkiin niihin asioihin. Ja tunnustin hänelle kaikki ne monet synnit, jotka muistin elävästi, ja pyysin vilpittömästi hänen jumalallista anteeksiantoaan. Ja jos se todella oli hänen pyhä tahtonsa, kuten olin aiemmin sanonut, että hän tekisi todellisen ihmeen, jotta voisin välittää ratkaisevan kiireellisen varoituksen koko ihmiskunnalle, jotta monet ihmiset voisivat pelastua ennen Jeesuksen loistavaa paluuta. Ja kun olin juhlallisesti sanonut aamen, kuulin selvästi erottuvan, kovan ja voimakkaan äänen. En missään nimessä anna sinun kuolla ikuisesti. Miksi ikuisesti? Koska Jeesus tulee meidän elinaikanamme. Katso vain kaikkia näitä syvällisiä kriisejä, jotka tällä hetkellä kehittyvät ympäri maailmaa, tätä sortavaa diktatuuria, joka kehittyy syvällisesti aivan silmiemme edessä. Monet ihmiset ovat sokeutuneet, koska se tapahtuu vähitellen. Mutta jos katsot viimeistä 20 vuotta, ihmisten psyyke on muuttunut, heidän ajattelutapansa, kukaan ei enää halua puhua kenellekään, on vain matkapuhelin. Koko päivän he vain pitävät matkapuhelintaan kädessä ja lukevat, joten kaikki on muuttunut. Siveettömyys on levinnyt niin yksinomaisesti ympäri maailmaa, että se on käsittämätöntä. Vain 20 lyhyttä vuotta sitten tämä syvällinen kehitys oli täysin käsittämätöntä. Mutta kuten olen johdonmukaisesti sanonut, koska saamme sitä valitettavasti joka päivä pieninä salakavalina annoksina, emme yksinkertaisesti enää kykene edes todella ymmärtämään täysin sitä syvällistä ja huolestuttavaa ihmisyyden rappeutumista, joka on valitettavasti ilmestynyt ja saanut vallan. Ymmärrän, joten esitit sydämellisen rukouksen Jumalalle, joka kesti noin kokonaisen tunnin. Mitä tarkalleen ottaen tapahtuu tuon merkittävän rukouksen jälkeen? No, olin sairaalassa ja ensimmäinen mielenkiintoinen asia oli se, että yhtäkkiä vieraat ihmiset, muut potilaat alkoivat tulla luokseni ja kysyä, voisivatko he kuulla jotakin Jumalasta. Ja tämä tapahtui siinä maassa, jossa asuin tuolloin. Se on ateistinen maa, joka on kaukana Jumalasta. Ennen yliopistoa ensimmäinen työni oli röntgenteknikkona ja johdin osastoa, jossa oli magneettikuvaus ja tomografia, joten tiedän erittäin hyvin, millainen ilmapiiri lääketieteellisissä piireissä on. Ja Jumalasta puhuminen siinä ympäristössä on mahdotonta, mutta mielenkiintoista kyllä. Noin 30 ihmistä tuli tapaamaan minua ollessani siellä, mikä on suuri määrä, ja he kaikki janosivat totuutta, ja pystyin kertomaan totuuden jokaiselle heistä. Mikä yllätti minut eniten oli se, että kaikista tapaamistani ihmisistä, lääkäreistä, hygieniasta vastaaviin merkittävin kokemukseni oli hygieniasta vastaavan henkilön kanssa. Jostain syystä vaimoni kautta hän alkoi kysellä minusta. On todella vaikea käsittää, että täysin vieras ihminen kyselee sinusta ja haluaa ottaa yhteyttä. Sitten vietin vielä muutaman päivän toisessa kaukaisessa paikassa, enkä valitettavasti saanut mahdollisuutta tavata juuri tuota naista, joten suuntasin sinne ja jo melko kaukaa hän huusi minulle heti. Koran, hei, voisitko kertoa minulle jotain todella syvällistä totuudesta, Jumalasta, Jeesuksesta? Siis siellä tapahtui se niin uskomattomia ihmeitä ja ihmiset kääntyivät uskoon siinä sairaalassa, että olin rehellisesti sanottuna järkyttynyt, koska en ollut koskaan aiemmin kokenut mitään sellaista. Olin aina opiskellut raamattua ja lopun aikoja ennen Jeesuksen paluuta, mutta en ollut koskaan nähnyt niin voimallisia ja intensiivisiä Jumalan tekoja. Voin myös sanoa, että vielä tänäkin päivänä teen intensiivisesti työtä Jumalan hyväksi ja ihmeitä tapahtuu jatkuvasti. Esimerkiksi äskettäin minä todella ja aidosti oudoista olosuhteista, jotka eivät yksinkertaisesti ole realistisia tai edes mahdollisia, onnistuin jotenkin tavoittamaan juuri tuon henkilön. Ihmiset sitten soittivat minulle, koska oli hyvin onneton nainen, joka oli hitaasti kuolemassa aggressiiviseen syöpään, joka oli täysin vallannut koko hänen vatsan alueensa. Jokainen elin oli täysin poissa ja se oli todella kauheaa ja sydäntä särkevää nähdä. Niinpä rakas vaimoni ja minä vierailimme hänen luonaan, rukoilimme hartaasti hänen kanssaan ja puhuimme paljon ja pitkään Jumalasta, syvästä ja ikuisesta totuudesta.
Sen jälkeen hänet siirrettiin klinikan saattohoito-osastolle, jonne sijoitetaan elämänsä loppuvaiheessa olevat ihmiset. Rukoilimme ja minulla on myös ryhmä. Voin jopa lähettää sinulle linkin, jotta voit liittyä seuraamme Facebookissa ja verkossa. Joka tapauksessa muutama päivä rukoustemme jälkeen nainen kotiutettiin saattohoito-osastolta ja hän voi paremmin kuin koskaan. Ja nyt hän liittyy mukaan yhteisiin rukouksiimme. Koemme tällaisia asioita koko ajan. Kunnia Jumalalle, kunnia Jumalalle. Tämä oli siis seurausta yhteydestäni Jumalaan. Jo ennen vuotta 2018 työskentelin hänen hyväkseen eri vaiheissa, mutta siitä lähtien olen omistanut koko elämäni hänelle. Ja seurauksena monet ihmiset ovat todella löytäneet Jumalan, ei oman voimani kautta, vaan juuri siksi, että mä annoin Jumalalle mieleni, jotta hän voisi puhua nuo syvälliset sanat kauttani, ei minun itseni, vaan hänen jumalallisen johdatuksensa kautta. Kunnia Jumalalle. Haluaisin, että palaamme hieman taaksepäin kokemukseesi. Kun rukoilit Jumalaa tuon tunnin mittaisen rukouksen, mitä syövälle tapahtui? Mitä lääkärit sanoivat? Miltä kuvantamistulokset näyttivät sen jälkeen? No, kun olin sairaalassa, he avasivat sen uudelleen. Tiedäthän nähdäkseen, mitä voitaisiin tehdä. Ja sitten he sulkivat sen. He ottivat noin 1,5 senttimetrin verran kudosta analysoitavaksi, jossa he löysivät vain, että kyseessä oli vaihe 4. Se tarkoittaa kaikkein pahanlaatuisinta kasvainta, mitä on, sellaista, jota ei edes löydy arkistoista. Miljardien ihmisten joukossa voi aina olla joku, joka on selvinnyt jostakin. Aivan kuten Japanin pommeissa on ihmisiä, jotka selvisivät jopa 400 metrin etäisyydellä. Mutta normaaleissa olosuhteissa lääketieteellisissä arkistoissa ei ole yhtään tapausta, jossa joku olisi selvinnyt tästä, koska se etenee nopeammin eikä edes luonnonhoidoilla. Olen luonnonhoitojen puolesta puhuja, erityisesti yrttiuutteiden, en niiden niin sanottujen vitamiinien ja mineraalien, joita myydään luontaistuotekaupoissa, joissa ihmiset vain tekevät rahaa, mutta niissä kaupoissa on myös näitä uutteita. Esimerkiksi kalsiumuutetta valmistetaan eräästä meressä kasvavasta kasvista ja sen täytyy olla peräisin elävästä aineesta, koska silloin kaikki jauhetaan hienoksi. Eli haluan sanoa, että kannatan sitä klassista yrttilääkintää, joka menee paljon syvemmälle kuin nykyään, jolloin ihmiset eivät ymmärrä, että kyse on vain rahasta. Mutta palatakseni alkuperäiseen kysymykseen tuon todella hämmästyttävän kokemuksen jälkeen nousin sängystä hyvin nopeasti ja hoidin kaiken tehokkaasti. Ihmiset soittelivat minulle sinnikkäästi, halusivat puhua kanssani, vaikka olin vielä heidän sängyissään. Jopa omistautuneet hoitajat, jotka tulivat huoneeseen tarkistamaan vointiani. Kaikki oli mielenkiintoista ja mieleenpainuvaa. Lääkärit eivät voineet uskoa, että voin niin hyvin, joten he pitivät minua siellä suunniteltua pidempään. 10 päivän päästä pääsin kotiin perheeni luo tuntien oloni helpottuneeksi. Siihen aikaan asuimme vuoristokylässä ja lähdimme 10 kilometrin kävelylle kukkuloiden halki. Ja ennen sitä en pystynyt kävelemään edes 10 metriä, mutta Jumalan ihmeen jälkeen lähdin kävelylle, joka kesti yli 3 tuntia ylös ja alas kukkuloita. Jumala todella teki käsittämättömän ihmeen. Sen voin sanoa, ja kaikki lääkärit ovat kanssani samaa mieltä. Minua tutkivat huippulääkärit, koska he eivät ymmärtäneet, mitä oli tapahtunut. Eräs lääkäri sanoi, tiedättekö Herra, Jumalaa ei ole olemassa eikä ihmeitä tapahdu. Annanpa teille nyt yhden selityksen. Koska kasvaimesi katosi, se ei oikeastaan kadonnut, koska se ei voi vain hävitä. Sen sijaan kehosi jotenkin rullasi sen kasaan ja piilotti sen solujen joukkoon. Jumalaa ei ole olemassa, ihmeitä ei ole olemassa, joten kyseessä on vain evoluution mahdollisuus. Joten keho löysi tavan rullata aivot kasaan niin, että toiminta säilyi. Tarkoitan ja arvostan lääkäreitä suuresti, koska he ovat erittäin hyvin koulutettuja ja opiskelevat 2 kertaa enemmän kuin me, jotka olemme suorittaneet tavallisen tutkinnon. Mutta lääkärinä ihmisen täytyy käyttää omaa järkeään, koska lääketeollisuus ohjaa yliopistoprosessia ja pommittaa opiskelijoita väärällä tiedolla, jotta heidän lääkkeitään saataisiin myytyä. Mutta on tärkeää korostaa, että lääkärit ovat välttämättömiä. Luonnonlääketieteessä on monia ihmisiä, jotka menevät äärimmäisyyksiin ja sanovat, ettei lääkäreitä tarvita lainkaan.
Todellinen tasapaino on käyttää ja suodattaa molempia puolia. Juuri näin todella tapahtui. Lääkärit olivat melko hämmästyneitä. Jotkut jopa myönsivät totuuden, ja yksi niistä lääkäreistä, hän oli merkittävä jäsen rukousryhmässämme pitkän aikaa, joten itse asiassa nyt kun puhumme lääkäreistä, mä muistin juuri, että minulla oli ystävä, jonka kanssa olin läheinen. Hän oli lääkäri, jolla oli oma luonnonlääketieteen vastaanotto, ja hän oli hyvin virallinen terveydenhuollon ammattilainen. Mutta hän oli mukana New Age-uskonnossa, jossa käytettiin toiselta puolelta peräisin olevia menetelmiä. Ja sitten ihmeellisellä tavalla Jumala yhdisti meidät hänen äitinsä kautta, joka oli ateisti ja oli kuullut parantumiskokemuksestani. Ja sitten hän halusi, että puhuisimme myös hänen tapauksestaan. Hänellä oli, miten se sanotaan, se on sairaus, jossa hermot rappeutuvat ja pian ei enää pysty kävelemään, heikkenee koko ajan, lopulta ei pysty edes avaamaan suutaan ja kuolee. Käytännössä se on parantumaton, ei ole ihmisiä, jotka olisivat toipuneet siitä. Ja jo silloin Jumala suojeli häntä jo ennen kuin hän tapasi meidät. Vaikka hän oli kiinnostunut New Ageista, hänen sairautensa eteni melko hitaasti 10-15 vuoden aikana, mikä on epätavallista. Mutta Jumala valmisti häntä, koska tiesi, että hän tulisi tuntemaan totuuden, ja sitten hän liittyi ryhmäämme ja myöhemmin. No, en mene nyt liikaa yksityiskohtiin, mutta pohjimmiltaan puhuimme paljon totuudesta, uskonnosta ja niin edelleen. Esteitä oli monia. Saatana yritti estää häntä ja nyt hän on hyvin uskollinen nainen Jumalalle. Ja aivan hiljattain, 2 tai 3 kuukautta sitten, kaikki poistuu. Hänestä tuli fyysisesti normaali, vaikka ne hermot oli tuhottu, kaikki palautui. Ja nyt 68-vuotiaana hän kävelee kuin teini-ikäinen. Kunnia Jumalalle, kunnia Jumalalle. Kerro minulle, kuinka kauan kesti rukouksesta täydelliseen parantumiseen. Tapahtuiko se yhdessä yössä heti rukouksen jälkeen vai oliko siinä jokin ajanjakso, jonka aikana se vähitellen katosi? Muistatko? No, kuten sanoin, nousin ylös heti sen jälkeen ja sain voiman ja kaiken takaisin, mutta kesti ehkä vuoden tai 2, että kaikki asettui, että aivoihin kertyneet verihyytymät poistuivat ja että kaikki. Mutta minun täytyy sanoa, etten usko valehtelevani, Jumala jätti minut hieman heikommaksi, joten vielä tänäkin päivänä en ole täysin vahva, kun katsomme esimerkiksi apostoli Paavalia. Hän rukoili Jumalaa 3 kertaa, että tämä poistaisi sairauden hänen päästään, ja Jeesus sanoi hänelle, kuten Raamatussa luemme, olet pyytänyt minulta tarpeeksi, älä enää pyydä sitä minulta. Jumala jättää usein ihmisille kärsimystä, jotta he eivät ylpistyisi. Johtajana minulla olisi voinut olla taipumus ylpeyteen, ja siksi Jumala yksinkertaisesti jätti minut tällaiseksi. Hän vei minut kaikkialle, mutta lopulta itsensä ja nöyryyden luo. Mutta minun ja meidän kaikkien on silti aina rukoiltava Jumalaa, ettemme kehittäisi negatiivisia piirteitämme uudelleen. Kerro tietenkin minulle koko sairautesi ajalta, sairauslomasi ajalta, vaikeuksista ja vastoinkäymisistä, joita koit. Mitä sanotaan vaikka Jumala näytti sinulle koko tuon kokemuksen aikana? Rakkaus. Rakkaus. Millaista elämää elit ennen? Elitkö tavallisen kansalaisen keskimääräistä elämää? En ollut mukana rikollisuudessa tai missään erityisen pahassa, mutta tilanne on sellainen, että Jumalan edessä rikolliset ovat usein lähempänä häntä ja pelastusta kuin ihmiset, jotka ovat kylmentyneet, ne jotka tuntevat Jumalan, mutta ovat kylmentyneet, kun asiaa tarkastellaan. Muistetaan se varas, joka oli Jeesuksen vieressä ristillä. Hän pelastui, mutta kaikki ne juutalaiset, jotka tappoivat hänet ja olivat lähellä Jumalaa, eivät pelastuneet. Jumala siis määrittää meidän vastuullisuutemme tietomme mukaan. Ja koska olin pastoreiden ja kristillisten saarnaajien lapsi ja lapsenlapsi, tiesin enemmän kuin muut. Ja Jumala mittaa synnin tiedon mukaan, joten ne, jotka eivät tiedä mitään, jotka eivät ole koskaan edes kuulleet Jumalan olemassaolosta, pelastuvat luonteensa ja sen tiedon mukaan, mikä heillä oli. Mutta mitä syvempää tietomme on, sitä enemmän olemme tavallaan suojassa. Koska mitä syvempää tietomme on, sitä lähempänä olemme Jumalaa ja sitä enemmän olemme suojassa, mutta samalla olemme myös vastuullisempia. Juuri niin. Joten toistan vielä, tieto ei ole pelastuksen ehto, mutta se auttaa. Saatana voi, kun meillä on tietoa,
helpommin johdattaa meidät New Ageen ja kaikenlaisiin asioihin. Sanoisitko siis, että elämässäsi, otetaan esimerkiksi ennen sitä merkittävää sairautta, olit perustanut menestyvän yrityksen, onnistuneen liiketoiminnan ja niin edelleen? Suositteletko aidosti, että ihmiset aktiivisesti lähtisivät haastavaan yrittäjyyden maailmaan täyttääkseen mielensä vaativilla ja mukaansa tempaavilla asioilla? Kuinka pitkälle siinä kannattaa mennä, jotta siitä ei tule epäjumalaa elämässäsi? Liiketoiminta ei ole syntiä. Ihmisten on elettävä ja toimittava, mutta mikä on elämämme keskipiste ja missä ajatuksemme ovat? Ja jos luomme yrityksen, jossa teemme töitä 15 tuntia päivässä, emme enää kykene siihen. Meidän täytyy tunnustaa, tarkoitan, että rehellisesti voi edes sanoa olevani täysin pyhä ja vanhurskas nyt, koska ihmisinä kasvamme ja kehitymme jatkuvasti, koska ennen Jeesuksen paluuta meidän täytyy olla pyhiä. Ehkä jonain päivänä puhumme myös siitä näkökulmasta, mutta kadotin ajatukseni. Ei hätää, osallistu vapaasti. Napauta sitä vaan, niin se lakkaa tärisemästä. Kyllä. Voisitko toistaa kysymyksen? Puhelimeni vei huomioni. Kyllä. Suositteletko, että ihmiset ryhtyvät yrittäjiksi? Ja kuinka pitkälle siinä voi mennä ennen kuin siitä tulee, sanotaanko, epäjumala elämässäsi? No, näemme selvästi Vanhassa testamentissa, että maailman rikkain ja menestynein mies oli samaan aikaan myös kaikkein uskollisin ja hurskain. On siis ilmeistä, että varallisuus itsessään ei ole ylitsepääsemätön este pelastuksen saavuttamiselle, mutta valitettavasti, kuten Jeesus itse syvällisesti sanoi, vain harvat rikkaat todella onnistuvat pääsemään taivasten valtakuntaan. Emme pääse siitä läpi kuin kameli ahtaan portin läpi. Ja se tarkoittaa mun mielestäni sitä, että liiketoiminta on todellista liiketoimintaa vain silloin, kun Jumala ohjaa meitä ja johtaa meitä myös liiketoiminnassa ja pysymme kiinni hänessä niin, että työskennellessämme rukoilemme ja pyydämme häneltä johdatusta siihen, mitä meidän tulisi tehdä. Huijaammeko liikekumppaniamme? Olemmeko epärehellisiä? Varastammeko jollain tavalla? Mutta sekään ei ole asian ydin. Ydin on siinä, mikä on ajattelumme keskipisteessä. Jos huomaamme, että liiketoiminnan vuoksi emme pysty rukoilemaan vähintään tunnin aamulla herätessämme, jos tunnemme, että olemme lakanneet tekemästä niin, että liiketoiminnan aiheuttama stressi on vienyt voimamme, ettei meillä enää ole energiaa nousta ylös ja rukoilla tuntia sekä rukoilla illalla ennen nukkumaan menoa, sen tulisi olla meille merkki siitä, ettei tämä ole Jumalan tahdon mukaista. Olet täysin parantunut siitä kokemuksesta. Nyt on vuosi 2025 ja sanotaan, että siitä on kulunut noin 4 tai 5 vuotta, kun vapauduit siitä. Onko se oikein? Ehkä jopa enemmän. Se oli vuonna 2018, ei, nyt on 2025, siitä on 8 tai 9 vuotta. Miltä sinusta nyt tuntuu? Uskon, että katsojat pitäisivät sitä hyvin mielenkiintoisena. Onko sinulla terveysongelmia, jotka ovat jääneet tuolta ajalta? No, tunnen itseni heikommaksi. Tarkoitan, kuten sanoisin, en ole apostoli Paavali enkä profeetta, ihan vain, että ymmärrät minua. Ainoa kerta, kun kuulin Jumalan äänen selvästi, oli kun hän paransi minut. Sen jälkeen en ole enää kuullut selvää ääntä. Olen huomannut, että saatana kuiskaa usein. Myös omat ajatuksemme voivat tuntua siltä, kuin joku puhuisi meille, vaikka ne ovat vain omia ajatuksiamme. Siksi on oltava varovainen. Sen voin sanoa. Sama pätee myös omaan kokemukseeni, joten Jumala johdattaa meitä. Ja kun olemme lähellä häntä, lopulta opimme kuulemaan hänen sanansa. Mutta saatana asettaa meille rajoja. Muistetaanpa esimerkiksi se ratkaiseva hetki, kun, mikäs hänen nimensä nyt olikaan, Abrahamin suora jälkeläinen Eesaun sukulinjasta Jaakob, kun hän kuuluisasti paini Jeesuksen kanssa, Pyhä Raamattu sanoo nimenomaan, että kyseessä oli enkeli. Mutta eräässä erityisessä ja oivaltavassa tekstissä eräs todella hyvä ja arvostettu kirjoittaja kuvaa sitä elävästi. Täsmälleen samaan aikaan saatana itse kuiskaili salakavalasti hänen takanaan, toistuvasti sanoen hänelle esimerkiksi, ettet voi mitenkään voittaa tätä taistelua ja niin edelleen yrittäen kylvää epäilyn ja epätoivon siemeniä hänen mieleensä tai voittaa ja muuttua vihamieliseksi.
Yksinkertaisesti sanottuna meidän täytyy olla äärimmäisen varovaisia yliluonnollisen maailman kanssa, koska juuri siellä saatana on kaikkein läsnä olevin. On huomannut, että monissa liikkeissä, jotka alkoivat lähestyä totuutta, saatana ilmestyi sinne välittömästi ja ne päätyivät vielä pahempaan luopumukseen kuin aiemmin. Ehdottomasti. Oletko tällä hetkellä kasvisruokavaliolla ja suositteletko kasvisruokavaliota muille? Nykyään kasvisruokavalio on välttämätön. Sanoisin vain yhden asian, vaikka tarkoitan tätä täysin. Men käytä eläinperäisiä tuotteita, nykyajan kasvit, erityisesti jos et viljele niitä omassa puutarhassasi, omalla maallasi, ovat hyvin köyhtyneitä. Ja samalla olemme pakotettuja käyttämään kananmunia. Kananmunat ovat todella ainoa eläinperäinen tuote, joka sisältää ei pelkästään lihaa, ei pelkästään jotain kypsynyttä, vaan aivan kaiken, mitä elämän ylläpitämiseen tarvitaan, jotta siitä voi kehittyä kokonainen olento. Eli siinä on kaikki täysin tiivistettynä. Jos vaino jonain päivänä tulee, mä en yllättyisi, jos päätyisimme silloin kasvattamaan niitä, mutta se asia pitäisi jättää sikseen. Eli kananmunat, meidän täytyy olla 99% kasvisruokavaliolla. Ja esimerkiksi meidän pitäisi leipoa leipää syötäväksi. Vihollinen on itse asiassa tehnyt leivästä myrkyllisimmän aineen nykyajan ruokavaliossa. Ja nykyajan vehnässä sen geenirakennetta on manipuloitu, joten siitä on tullut äärimmäisen vaarallista. Mutta kaikki lajikkeet, kuten emmer ja muut, jos ne tehdään vain kuivahiivalla, ehdottomasti ei tuorehiivalla, ja paistetaan niin, että leipään tulee reikiä, ja se on täysin kuiva, on parasta antaa sen olla päivän ajan. Se on yksi terveen ruokavalion peruspilareista ja niin edelleen. En mene siihen nyt sen enempää, vaikka olen käyttänyt siihen paljon aikaa. Itseäni. Totta kai. Mutta jos voisimme selittää ihmisille hieman tarkemmin, miltä sinusta tuntuu tänään, oletko täysin terve vai onko sinulla vielä joitakin jälkioireita siitä? Siitä minä olen kiinnostunut. No, minähän pystyn tekemään ihan kaikkea. Tarkoitan, että mä kirjoitan kirjoja, harrastan myös fyysistä työtä ja ajan usein hyvin pitkiä matkoja, tarkemmin sanottuna 600 kilometriä yhteen suuntaan, mikä on aika huomattava matka. Pystyn työskentelemään normaalisti, mutta musta tuntuu, etten ole aivan sama kuin ennen vähän. Heikompi. Tunnen tietyn asteista heikkoutta ja olen siitä kiitollinen Jumalalle. Koska? Todellakin se todella pitää minut, aivan kuten apostoli Paavalin syvällinen esimerkki, se pitää minut jatkuvasti syvästi nöyränä, jotta en koskaan tulisi ylimieliseksi enkä lopulta eksyisi pois Jumalasta. Kiitos siitä. Ja nyt sanotaanpa yhtenä aivan viimeisistä ja tärkeimmistä kysymyksistä. Mitä sinä, joka olet todella käynyt läpi niin syvän suuren tragedian ja valtavan surun elämässäsi, sanoisit? Mitä sanoisit ihmisille, jotka käyvät läpi vaikeita elämäntilanteita, jotka kamppailevat vakavien sairauksien kanssa? Jätän sinulle mahdollisuuden antaa heille viesti. No, voin sanoa yhden asian. Jumala, kuten mainitsimme kääntymystä ja pelastusta koskevassa kysymyksessä, odottaa meiltä, että teemme oman osamme, sen minkä pystymme. Eli Jumala parantaa mustia ihmisiä Afrikassa, joilla ei ole mitään, ilman että heidän tarvitsee tehdä mitään, koska he eivät ole sellaisessa asemassa, että voisivat tehdä mitään. Mutta meiltä, joilla on mahdollisuus tehdä jotakin, hän odottaa, että siirrymme terveelliseen ruokavalioon ja käytämme kasviuutteita, mutta edes ne eivät voi parantaa vakavia sairauksia. Ja siinä kohtaa tarvitaan Jumalan apua. Mutta meidän osaltamme meidän täytyy luopua lihasta, alkoholista, kahvista, tupakasta, haitallisista asioista, mustasta ja vihreästä teestä, eli kaikista epäterveellisistä asioista. Sivullani muuten suosittelen sitä sinulle lämpimästi. Mulla on 2 omistettua sivua ja ryhmää Facebookissa ja internetissä. Ja sieltä löydät helposti kattavan osion terveellisestä ravitsemuksesta. Siellä on yksityiskohtainen kirja, jonka mä olen huolellisesti koonnut useilta arvostetuilta kirjoittajilta, joka perusteellisesti selittää kaikki terveyden perusperiaatteet, tärkeät otteet, joita todella tarvitaan ja niin edelleen. Voisitko kirjoittaa sen ruudulle? Kiitos. Voit, saat sen kyllä. Tärkeintä on syödä terveellisesti, ottaa tietyissä sairauksissa esimerkiksi 20-kertaisesti tiivistettyä suitsukeutetta, joten tavallinen suitsukeute on terveellistä, mutta se ei paranna.
Jos otat suuria pitoisuuksia niissä vakavissa sairauksissa, kuten mainitsit, se voi parantaa. Eli terveellinen ruokavalio on tarpeen, mutta myös erityiset rohdot, jotka sisältyvät laatimaani kirjaan. Ja kun kaikki tämä otetaan huomioon, on mahdollista saada terveys takaisin jopa loppuvaiheessa, ja Jumala hoitaa loput. Totta kai. Eli suosittelisitko myös, että teemme kaiken, mikä on meidän vallassamme niin paljon kuin pystymme? Kaiken, mikä on meidän vallassamme. Kaiken, mikä on meidän vallassamme, ja rukous Jumalalle, jatkuva antautuminen hänelle ja se. Uusi syntymä ja se ilmenee. Voin vain esittää jollekin kysymyksen. Jos näet jonkun, joka vihaa sinua, joka hyökkää kimppuusi, joka vahingoittaa sinua eri elämänalueilla, myös liiketoiminnassa, ja tunnet vihaa tätä henkilöä kohtaan, sen pitäisi olla sinulle merkki siitä, että alat rukoilla Jumalaa, että hän antaisi sydämeesi täyteyden rakkautta, jotta aivan kuten Jeesus rakasti vihollisiaan, meidänkin täytyy rakastaa vihollisiamme. Tämä ei tarkoita, että meidän pitäisi alistua vihollisillemme, mutta emme saa vihata, ja vaikka pahin vihollisemme tulisi luoksemme, meidän tulisi auttaa häntä. Koran, kiitos kun olet ollut tärkeä osa tätä oivaltavaa podcastia. Kiitos vielä. Olla niin rohkea, että mä kysyn vielä yhden viimeisen syvällisen kysymyksen. Jumala pelasti sinut sairaudesta, jotta loistaisit valona ja jakaisit hänen sanaansa. Jos tämä olisi viimeinen puheesi maan päällä, minkä syvän viestin haluaisit välittää ihmisille? Jumala ja Jeesus rakastavat sinua. Ei ole suurempaa rakkautta kuin se, jonka he ovat meille antaneet.